Todellakin paikallaan ainakin 80 000 ihmistä ja äsken tehtiin uusi maailmanennätys, karaoke maailmanennätys ja kaikki nämä ihmiset lauloi mukana Hard Rock Hallelujah, se oli hieno hetki se. Mut ennen kuin me otetaan seuraavaa bändiä tänne, täällä on jo poikia lavalla, mutta tänne tulee myöskin kauniimman sukupolven edustaja, niin oikeesti tarvittais vähän ääntä, siellä on vähän kylmä, mä tiedän, että rupeaa sormet palelee. Enemmän ääntä! Meidän teema, jota voitais huutaa on PMMP! Käykö? Hyvä yleisö, sydämellisesti tervetuloa lavalle PMMP ja Matoja! Kun epäilet mua, jos odottaa vähän, niin mä tänne tähän, mä jätän sut pitkästymään. Saanko tarjota yhden vinkin? Mua on kohdeltu paremminkin, ehkä sä loukannut, nytkö sä loukannut? Nimität mua hirviöksi, silti kelpaisi kyllä seksi, miksi se naurattaa? Ehkä se on hauskaa. Niin pelottaa ihan ja epäilen sua, kun epäilet mua. Jos odottaa vähän, niin mä
No niin, aika vaisut aplodit, paleleeko teitä vai mikä teitä vaivaa? Raivat aplodit PMMP! Kiitos. Voitaisiin niinku harrastaa tällaista pientä väliaikaliikuntaa tässä nyt, vai mitä sanoisitte? Me ei olla oikein vielä liikuttu tänään. Tai te vähän liikutte sen, mä tiedän, että hypitte, mutta koitetaan semmosia aaltoja, ne saattaa olla jonkun mielestä vähän tylsiä, mutta tällä ihmismäärällä täällä on ainakin todellakin 80 000 ihmistä, niin aalto näyttäisi aika hienolta. Ja varsinkin niille ihmisille, jotka istuu kotisohvalla ja harmittelevat tällä hetkellä, että eivät ole täällä paikan päällä, niin näytetään yksi aalto. Jouko! Aloitetaan täältä meren puolelta. Harjoitellaan. Meillä on aikaa ennen kuin tää TV2 palaa suoraan lähetykseen tänne. Me voidaan vähän leikkiä aaltoja täällä. No niin, mä en oo ennen tätä tehnyt, että mä katsotaan miten tää onnistuu. Jos mä lasken, sanon NYT nyt, niin te aloitatte. Sopiiko se? Joo. No niin, NYT nyt! Joo, se on aika hieno. Tää eturivi meni tälleen, sit takarivi tulee aika myöhään. Lähetetään terveisiä, tuolla on puistossa, Espan puistossa aika paljon ihmisiä. Vilkutetaanko tonne vähän niille? Onko siellä hyvä meininki? Täällä eturivissä ainakin on, vai onko eturivillä hyvä meininki? Meillä on pitkä ilta vielä edessä, pitkä ja antoisa ilta. Ja itse asiassa tehdään toinen aalto ennen kuin mä opetan teille tänne meidän teematanssiin liittyen Hard Rock Hallelujaa. No niin, 3 minuuttia näytetään. Toinen aalto, sama systeemi. NYT nyt! Hieno, hieno! Ja takarivi mukaan! Se oli hieno. Sen verran voin kertoa teille, että suoriuduitte loistavasti. Voitte antaa itsellenne aplodit. Se oli hieno aalto. Noin hieno aalto en ole eläessäni nähnyt. Teematanssista sanoin äsken vähän. Kaikki varmasti osaa ulkoa meidän mahtavan Hard Rock Hallelujah-kappaleen sanat. Mutta siinä on se, mun lempparikohta on ehdottomasti se siipiosuus. Onko se jonkun muun lempparikohta? Te ette nähnyt, mutta me oltiin Ateenassa selostuskopissa. Aina kun tuli siipiosuus, niin siinä tehtiin sellainen hieno koreografia. Se on aika helppo. Ja luvatkaa, että teette sen aina tästä lähtien, kun kuulette kyseisen biisin. Se menee näin. Se on helppo ja kaikki osaa ihan varmasti tehdä sen. Mitä sanotte? Siellä voi olla tänään vähän ahdasta siellä yleisössä tehdä siipiosuutta, mutta mä takaan, että kun ootte vaikka ulkomaan matkalla ja rupeatte tekemään sitä, niin se kyllä vakuuttaa varmasti kaikki ihmiset. No niin, tää rupee nenä vuotamaan, on vähän kylmä. Kuinka moni muistaa monta pistettä Suomi sai Euroviisuissa? Mä oon varmaan aika moni osaa. Se on 292, se on hieno pistemäärä se. Kuinka moni kuunteli meidän selostusta täällä kotisuomessa? Kopissa oli siis minä ja lavalla äsken näkynyt Heikki, joka muuten lähti keikalle. Heikki on kiireinen mies. Heikkiä viedään. Heikki on tuolla naapuritalossa soittelemassa rumpuja, mutta kopissa oli äärimmäisen tärkeä ihminen, jota ilman Suomen Euroviisut eikä Heikki eikä minä tulisi toimeen. Se mies ansaitsee suuret aplodit. Hän on Asko Murtomäki. Suuremmat aplodit Askolle. Ja me tullaan nyt lähetyksestä, huudetaan. Rakkaat katsojat, tervetuloa takaisin seuraamaan suoraa lähetystä Helsingin Kauppatorilta. Tunnelma täällä on aivan mahtava. Paikalla on ainakin 80 000 ihmistä ja äsken tehtiin maailman ennätys, nimittäin karaoken sellainen. Ja mitä meidän yleisölle kuuluu? Mahtava tunnelma kerta kaikkiaan, hienoa. Suomi siis saavutti historiallisen Euroviisu-voiton viime lauantaina ja sen kunniaksi olemme kokoontuneet tänne torille juhlimaan. Ja suora lähetys jatkuu tänään aina uutisiin saakka, eli 21.50 saakka.
Mut nyt ois luvassa musiikkia. Emma palkittu bändi. Mitä yleisö sanoo? Joo! Toivotetaan lavalle sydämellisesti tervetulleeksi TMMP ja Pikkuveli.